tosiaan Lahdessa asti hakemaan pizzauskaasua. Kaikkeilla muualta oli loppunut, niin täältä löytyi vielä yksi pullo. Ja huomenna menee raja kiinni, niin pääsee vielä tekemään brevistä. Ei tarvii nyt ootella kauhean kauaa, että saa sitä kaasua. Nyt mä oon menossa takas Hyvinkäälle päin. Nyt ois täys pullo. Saa taas jonkun aikaa hitsailla. Alusta pitäisi vielä tähän hommaan BC-alle. Mutta joo, sellainen se. Tehdään tämmönen pieni testilenkki tässä ja haetaan pari pakettia tolle Inkalle. Inka oli jotain karkkeja sun muuta häätavaraa tilannut. Mutta häät tullaan varmaan lykkäämään vuodella, koska tämän hetkisen tilanteen vuoksi me ei nähdä sitä mahdolliseksi oikein pitää. No niin, eka paketti noudetti ja nyt mennään toiseen paikkaan, Hyvinkään City Marketti. Siellä olisi toinen paketti. Nyt on lisää kaasua ja nyt mä rupean jatkaa tätä brevistä. Tänään on perjantai-iltapäivä. Mulla on illalla asiakkaalle luovutus, eli luovutan tuon MR2. Ja katsotaan, nyt mä duunaan tän aikaa omaa autoa ja katsotaan jaksaako sen jälkeen kuinka kauan vielä lisää. Mutta olisi tarkoitus saada tää etukaari jollekin mallille. Tässä taas nyt vähän mallintaa ja tosi vaikea lähteä hahmottaa, että minkälainen se kaari tulisi olemaan. Mutta pakko se on jotain tehtävää ja toivottavaa, että se tulisi näyttää hyvältä. Tohaa tulee kans sitten ja saa nähdä. Kolmesta osasta tulee tää, eli kaksi palaa tohon ja sitten kolmas se puskurin päätypala. Ja nyt se on tuo piste hitsattu kiinni ja sen näköinen se aika lailla. Sitten pitää hetken aikaa jäähtyä ja sitten vetää lisää noita saumatumpeja. No niin, nyt olisi toi etupää aika lailla hitsattu. Sitä etumaista palaa en ole vielä tehnyt. Tää tosta näkee, siinä on pelti nyt hitsattu kiinni. Nyt mä ajattelin, että mä käyn luovuttamassa sen auton. Niin luovutan auton ja sen jälkeen mä ajattelin, mä annan virtaa tälle autolle ja nostan ja lasken sitä. Ja mä katson, miten toi kaari menee tuossa renkaan ja vanteen linjassa. Katsotaan vaikka yhdessä se sitten, kun mä oon hoitanut eka toi yhden jutun. Ei millään jakseisi ottaa, että kaikki nurkat olisi tehty, ne auto olisi valmiina ja tuolla saisi ajeltua jo. Auto lähti nyt asiakkaan matkaa, asiakas tuli Kemistä asti, tai sieltä päin. Ehti vielä nyt, kun Uudenmaan rajat menee kiinni. Pääsee vielä, tässä kello on nyt tällä hetkellä 9:30 illalla. Tai ehtii vielä sitten raja yli takaisin sinne päin. Tsekataan nyt vielä, miten toi etukaari menee tuossa, kun nostetaan auto ylös ja lasketaan alas. Kokeillaan nyt, miten toi kaari asettuu tuohon vanteen ympärille, kun lasketaan alas. Tässä nyt puhelin yhdistetty tää. Laitetaan ilmat ulos. Sen vertaa se nyt uppoo tohon kaaren sisään. Tältä se näyttää tältä puolelta. Tohon pitää tehdä se puskurin pala vielä ja sitten on ylimääräiset reijät tosta täyttää. Ja sit rupeaa olemaan peltihommat tältä puolelta aika lailla maalissa. Sitten on toisen puolen vuoro. Se rupesi tältä päivältä olemaan breviksen laitto siinä. Huomenna työpäivä, kello jo 10. Rotsiniskaa ja mä lähden tästä nyt kotia päin. Äiti mennä töihin. Minä mennä mun mennä syömään iso jatke. Sitten minä mennä tuonne ukku haipautua. Heräiltiin tästä Bengun kanssa just tähän päivään ja tosiaan Inka on jo töissä ja mä menen tänään töihin ja Benkku menee sitten mummin luo. Katsotaan mitä tää päivä tuo taas tullessaan. Joo. Beast.
Nyt on tän puolen kaaret tehty, puskurin pala on tehty, sille kiinnitykset on tehty, pyöräkotelot on tältä puolin kondiksessa, on sitten kittausta ja pohjia vaille. Katsotaan nyt vielä, että miten se nyt istuu. Sehän uppoo nätisti tonne. Semmonen tää puoli. Sit vaan seuraava puoli kimppuu. Ja työpäivä pulkassa ja nyt mä lähden kotiin päin. Ja tottakai haen vähän saunajuotavaa tänään lauantai, niin kyllähän sit pitää saunaa. Inka pääs töistä tunti sitten ja hakee penku himaa ja mä menen nyt edellä. Hetken aika ehtinyt olemaan nyt himas yksi, kohta tulee, tai itse asiassa Inka ja Benku tulee just nyt tuolta. Justiisa Satta tulee sopivasti. Ain just puut sisälle ja ruvetaan sitten kohta kuule mennä saunaan. Tai siis mä teen se sauna eka ja... Ollaan SMX tossa nyt, mä en tiedä lähtikö se nyt kruisailla, jos se tulee sitten tuolta toiselta puolelta. Saa sitten paremmin taivutettua tosta sisällä. Tai tosta portista, kun ei ole niin tiukka mutka. Noniin, hyvin taittuu. Mitä sitten ketään? Saunaa. Joo, aja. Assua. Isä saattaa kamera sinne. Hei, isi sinne kameraa laita. Ei. Laitaaks kamera sinne? Ei. Eikö? Ei pääs. Ei jää tätä kamera sinne. Laitoin sulle Inka juotavaa. Okei. Okay. Saunat saunottu tältä erää ja ei tähän settiin nyt sen enempää. Me nähdään taas ensi videolla ja se on tällä kertaa. Moikka!